Moi, mä oon Kirsi Pitkänen, syntyjään helsinkiläinen, nykyään säkyläläinen, puualan yrittäjä. 10 vuotta reilu on nyt yrittäjyyttä takana. Nyt ollaan tällä hetkellä Köyliössä, Köyliön entisen kunnanviraston tiloissa, johon tein tänne meidän firmalle kokonaan uudet tuotantotilat, maalaamon, verkkokaupan varaston ja pakkaamon ja saatiin tähän myös tehtaan myymälä. Rakennuksen hankintaan ja tähän remonttiin sekä näiden uusien ihanien työstökoneiden hankintaan saatiin Leaderiltä investointitukea. Ja mikä ihaninta on se, että nythän me myös muutettiin tänne koko henkilökunta ja toi työmatka on niin kuin alle minuutti. Ja se tuo meille ehkä toivottavasti vähän lisää vapaa-aikaa, ei tarvitse enää istua autossa, mennen tulen tunti. Tämä luonto, mikä täällä on, inspiroi aivan valtavasti. Että mitä me sitten tehdään? No, meille on sydämen asia se, että me käytetään vastuullisesti tuotettua Suomessa kasvanutta puuta. Me hankitaan puutavaraa erilaisista paikoista ja ne tulee aika pitkälti myös jatkojalostettuna. Me tehdään paljon mittatilauksia, muun muassa ravintoloille, aika persoonallisiakin juttuja. Yrittäjillekin on tullut tehtyä, tässä on jotain palkintoja jaettu nähtävästi näissä laatikoissa. Puulaatikot on meidän päätuote, sitten me tehdään myös lisäksi huonekaluja. Ravintolat on meidän yksi iso asiakaskunta, varmasti olette törmänneet meidän puulaatikoihin monessakin paikoissa, ateriimille, leiville, laseille. Tarjoiluun, kaikenlaista pöytiäkin on tehty ravintoloihin. Kuluttaja-asiakkailla taas on ne mittatilaustyöt on myös sellaisia, että kotona on joku paikka, mihin halutaan joku kierrätyslaatikko tai on joku turha tila, halutaan säilytystilaa lisää, mistään ei löydy sitä sopivaa, mutta meiltä sellaisen saa. Nyt kun meillä oli mahdollisuus itse vaikuttaa tähän oikeasta verstaan suunnitteluun, totta kai kun sen itse tähän teki, niin tässä samalla tämän remontin yhteydessä otettiin huomioon se, että mikä tulee olemaan lopultakin se hiilijalanjälki tällä tuotteella. Että mehän on muun muassa vaihdettu täällä nyt lämmitysjärjestelmät. Esimerkiksi öljylämmitystä ei enää ole. Ja muutenkin nyt niin kuin puutavarahankintaa pystytään tekemään aika paljon lähempää kuin mitä se on sit viedä sinne pääkaupunkiseudulle. Toinen asia, mikä siinä tulee niin kuin ottaa myös meidän tuotteissa sillä tavalla huomioon, tai minkä mä haluaisin, että otetaan huomioon, on se, että se kestää niin kuin sukupolvelta toiselle. Että se on pois sieltä kertakäyttökulttuurista ja tavallaan olen aina sanonut näin, että me parannetaan tätä maailmaa yksi laatikko kerrallaan.